No niin, päivää taas. Niin kuin näette, se on Klapa-mato täällä jälleen. 700 jaksoa Summer Caria. On voinut tulla enemmänkin jo kyllä. Ei tässä mitään, kun renkaat valmiina. Ei oo. Tosiaan jakson nimi on 700, mutta mulla on tullut pari tuplajaksoa vahingossa. Ja muutama jakso, jossa ei numerointia ollenkaan ollut, niin tämä on tavallaan jo joku 720 varmaan. Mutta virallisesti 700 jaksoa, niin onnea vaan Klapalle. Laittakaa yläpekku Klapan tahdin kunniaksi. On semmonen tahti, että uhhuu. Tänään on tilanne se, että auto toimii, mutta ei ole renkaita, niin lähetään tuonne kylälle. Eikö hetki, mä oltiin katsoa, onko se... Eikö ei lähetä kylälle, joo, mä oltiin lähtenyt kotiin vanhalle kämpälle, että onko ne avaimet tullut siihen. Paskarekka, olisi kiva nyt saada ne. Menehän nyt kyytiin sinne. Noin, kiitos. Nyt tässä on ollut vähän ongelmia äänien kanssa. Nyt vissiin peliäänet kuuluu ihan normaalisti, mutta... Kun mä otan Battlefieldia vielä nauhoitan, niin jotenkin se niin sinä ei jotenkin äänet toimi, mutta niin nostaa äänenvoimakkuutta ja säätää. Nyt on tässä Summen kanssa ihan sekaisin jostain syystä. Mä niin ymmärrän, miten mä siinä pelissä saan niitä ääniä kuntoon. Mutta nyt tässä vissiin äänipalkkien perusteella toimii ihan hyvin. Jos ei kuulu äänitin, laittakaa kommenttia siitä. Ja muuten osuu se... Suomi-Kanada-pelin veikkaus osuu oikeeseen. Ihan niin kuin sanoin, että 2-3 Suomi voittaa rankkarilla, niinhän se voitti joo, mutta... Ei se haittaa, ei se haittaa. Osaa sitten uskonut, että luulit tämän huijaan. Mutta nyt ottaa huomioon, että tämä kaikkiin muihin paitsi Latvia-peli on veikannut myös vissiin ja... En osaa peliinkään, niin kaikki muut on mennyt väärin. Niin kyllä se veikkaus välillä osuu oikeeseen. Ei, älä mene sit, voi vittu! Sin kanaa sentään. Tällä autolla täällä lähtee, niin aika vaikeeta nyt tämä matka tulee olemaan. Mutta mikä se täällä ajaessa taas? Melkein meni mehtään tuossa. Tullooko sitä Turoa kohta? Eihän se kyllä voi tulla vielä, kun mä aloitin peliin vasta. Mutta tavallaan voisin tuosta oikkoa. Tästä näin, koska juna on mennyt vasta, kun aloitin uuden pelin tuosta. Ei tällä kyllä tullut pystyä ajamaan. Ei, nyt on pakko mennä takaisin. Ei tänne pysty menemään tälle. Ja niin paljon niinku suttiin, se on varmasti tuolla suolla, jos vähän kätteen pienen virheen. Mennään nyt täältä oikeata kautta sitten. Tai sitten, kun mä auton, että haluais mennä sinne. Älä tulee paha juna, älä tulee paha juna. Fleetari autos häviää, niin sitten mun Satsumakin häviää samalla. Onpa kyllä liukasta oikeesti tällä nurmikolla tällä autolla. Niitä voit nyt vähän painaa kaasua, niin tosi hyvin meni tielle. Ei oo niinku yhtään pitoja. Olisi kiva saa vähän paremmat tuonne takarenkaat, ei se taas niinku vähän purisi tuohon tiehen. Tällä niinku autolla aientunut, mutta niinku painat kaasua, se tulee jäljessä se voimatunne sitten vasta yhtäkkiä kun puskee sitten. Oi. Vauhti on 50 mailia, se on varmaan niin kuin 80 kilometriä tunnissa veikkaus olisi. Ja veikkauksesta paljon niin voisit veikata tuohon puolivälierään lopputuloksen. Ja en nyt tiedä, kuka tulee vastaan, tsekki voi olla, mutta... En tiedä tarkemmin, eikö vielä on varmaankaan, mä veikkaan, että... Suomi kyllä välieristä tulee pääsemään... Tuloksella... 4-2, sanotaanko näin. 4-2 päättyy peliin. Oli vastassa kuka tahansa 4-2. Menee välieriin. Mutta joo, palataan vasta kun ollaan kämpillä. Sitä nähdään heti, onko se äijäsellä vai ei. En muuten väistä. Väistin kuitenkin vahingossa. Olin tuolla muutenkin ojassa. Ei, joo, katsotaanpa nyt onko se kotona. Mä veikkaan, että se ei välttämättä edes ole, kun mä matkalla mietin sen, kun mä otin se hiasen niin kotiin editorilla silloin, kun en jaksanut odottaa enää. Niin se voi olla, että jotenkin niin sitten jää jälkeen se menohomma. Jos se on tuossa, niin se istuu pihalla siinä, niin silloin mä saan ne avaimet. Jos ei ole, niin sitten mua ihan persee. Kyllähän se olisi pakko se ei nyt paskareikka saada, se onkin turha väline silleen. Oi vittu, laitteko mikä sivuluisu, laitteko? Ui saatana, mikä luisu sitä tuli. Tää ei oo eno täällä. Veti kunnon sivuluisu kyllä. Katsoko sitä linjaa, mikä tuossa on perhana, tuo linja, kun tuli tuohon sisälle. Vetiikö niinku Driftikingi tuohon. Siinä Tokio Griftissä se äijä. Huhhuh. Tehkääpä tuo perässä, saakeli. Niin saatte muuta niinku tikkari sitten. Mä voin kyllä silti koputtaa tähän, mutta mä kyllä tiedän ulkoa, että se ei... Avaimet ei tule. Ellei se tuossa nyt äijää istu sitten. En pitää silti mulle avata tämä ovi kyllä, joo. Se yskii varmaan nyt päälle. Näin tiesin. Hei, onko noita reka-avaimia näkynyt? Onko ne siellä? Eipä oo tuolla naulakossakaan ne. Ei kyllä nyt tiedä, miksi mä en nyt avaimia saa. Mä voisin melkein savettaa peliä, ottaa editorin käyttöä ja kahtoo. Voiko se niinku saada tuon pihalle se äijän? Koska niinku nyt tässä on tasaveja pelattu tosi pitkään mulla rekkaa, niin se on alkanut aika turhauttava homma jo oikeesti. Silleen vähän jo epäilyllä tämä homma. Täällä on niinku kämppä edelleen pystyssä, ei oo mitään viety. Ei oo varkaita. Ei oo poliisiakkaat täällä onneksi. Kämppä on niinku tavallaan niinku myyntikunnossa. Ei nyt vaan tää kämppä, mistä ne voi tämyvä. Katsotaan meidän pääpäpaino muuten. Onko äijä niinku... Eikö mitään täällä oo, niin se vaakaus vessassa uudella kämpällä, joo, niinhän se on. Ei täällä niinku mitään täällä kämpässä oo. Mutta niinku voi jotakin vettä tässä ottaa. Eikö minä tulin savetuspisteille. Ei nälkä ois oo, mutta ei oo ruokoa, ei oo ruokoa täällä nyt. Joo, mutta palataan kohta, mä katon saanko mä sen tohon pihalle. Ja nyt pitäis olla Enon siellä. Ehkä, en oo varma, mä vaan joku yhden niinku kohdassa muutin. Oli joku unkulestake. Mä löin siihen ykkösen sijasta kakkosen, niin... Joko se on tai sit se ei oo siellä. Eli tota nyt paineita. On se siellä. Kato perhana. Se saatiin nyt avaimet. Ja miksi huijasin, niin... Tiedätte, että nyt tässä on niin kauan kaikkea otettu, niin on toinen reilu mun avaimet saada. Ihan oikeesti, mutta se on tosi pitkään näitä avaimia otellut. Että saisin vähän niinku rahantiinauskeino. Päivää päivää. Tuli speedinki ja joo, jäit kiinni. Tuttu tunne poliiston perseestä Peräjärvellä. Ei ne muuten oo. Näin kuulee tarkkaan, kun sä puhut niin hiljaa. Näinköhän se ovi ei olekaan auki, mutta tässä ootella hetki. Ootko muuten jotain jokkei nähnyt? Se perkelee puhka mun auton renkaat. Lähetkö mun mukaan tuonne hiekkamontulle, otetaan iltareissu sinne? Ei se edes kuuntele. Ois hyvä, jos sä vois niinku puhua noiden hahmojen kanssa, ois niinku vaihtoehtoja. Se on ehkä vähän liikaa, mutta niinku... Vois niinku ihan omia höpötellä tuolle äijälle. Olis vähän niinku Grand Theft Auto, niinku GTA. Vois ottaa niinku jengin mukaan ja lähteä tuonne paanalle riehumaan. Vienkö tosta autosta kasvaa tuo puu läpi? Mitä nyt niin kauan tossa on ollut? Mikä on niinku VCP? Vittu. Mikä ois se? Niinku vituun. Ei me nyt saa tulla selville mitään käyttääkö tuossa nyt oikein. Se. Mulle tulee vaan Celsius mieleen, mutta eihän se käy mitenkään tuohon. Joo. Leikkaa nuo kalapukut pois. Mulla on muuten melkein samanlaista viikset kuin äijällä oikeesti tällä hetkellä, mutta ei ihan noin paksut oo kyllä, eikä ihan noin pitkällä, mutta... Vähän samaa tuli kyllä mullakin tällä hetkellä löytyy. Tai mulla tuossa vähän partaakin, että mä oon niinku tuommin kalapuikko kuitenkaan oo. On se aika härski tuommoinen niinku oikeesti tyyli, on se aika pahaa kyllä. No nyt saatiin vihdoin, siinä ne on. Pieni avain on näin kullan arvoinen mulle. Trukkis, niin siitä vaan. Joo, palattaa. Tuleehan käymään tuolla kylällä joskus. Jaa. Tähän meni hyvin sitten siitä. Eikä autossa on punainen tankki, ihan nätti. Onneksi se nyt kääntyi tosta helposti, eikä mennyt ihan katolleen. Vähän kävi tuuri, vaikka ne olikin epäonne, että se kääntyi edes ylipäänsä tuolla tavalla. Nyt mä kyllä lähtee kylälle tässä meikäpoikat siis ja... Ajan tonne kylälle. 4 varmaan tässä ja... Sille, että en kuole. Taas vejettää... No vähän lähti liikaa tulemaan kuulumaan tuohon kyllä, mutta ihan hyvin se meni. Miten se timmee tänne? Kylällä palauttaa asti ja mä en tiedä mitä mä kyllä kylällä nyt tällä teenko. Varmaan vähän se reka ja tankkaa se ainakin sitä ekaan. Tästä mäkin nyt ato tankata, että mä nyt ei jättele tien päälle. Täällä on niinku aika vähän alkaa olla kasoliinia tuolla. Joo, palataan kun meikäläinen pääsee joskus tonne kotiin ja tällä velolla niin menee pari tuntia. Ja siitä välistä vielä noin hyvää. Ja siinä olisi muuten meidän paikka viedä suski pois Janilta. Koska niinko alkaa olla se meidän leimaus lähellä suskin viettelys. Niitä olisi hyvä Jani kyllä niitata pois ja vie susken. Mihin mä sen vien? Vanhalle kämpälle vai? Ja tuossa muuten matkalla mulla kaljakoppa hävisi jonnekin. Mä en niin monta kertaa mehtänyt, niin mä en tiedä missä mun kaljakori on. Se jäi jonnekin tien varteen. Tuolla on Teimon poke tuolla. En tiedä mitä käsipelessä tuunaa, mutta se on parkissa. Mä voisin mennä tämän kyyttiin, mulla on se moli päällä tässä. Tänne voisi mennä kyyttiin, mutta... ja vaan mulla menee itselleni henki. Siinä se ei oo nyt oikein vörttihomma. Mutta onko tää nyt tuo Fleetari auto ekaan niinku lähettää yhtään minkä sitä varmaan pitäis niinku... käydä katsomaan sitä rekkaa siltä. No siinähän se tankki on joo. Hyvä kun on takana, tosi kätevä. Tietty joka kun täällä takana on niinku tankki tämä korkki täällä. Jotenkin tämmönen niinku kunnon niinku tankkaus eikä mikään kyleistä. En laita ihan täyteen, kun en halua antaa Fleetarille yhtään enempää bensaa, mitä on tarvis. Tuo riittää. Noita autoja hirveästi kuluta, niin kuin aika jännä. Tästä se on iso tankki, se tuntuu, että se ei kuluta. Nyt lähdetään sitten joo. Hakemaan se rekka, mutta mitä Jani tekee? Tuski, kato tänne. Sinne lähti Jani karkkuun. Ovi jäi auki. Nyt se pysähtää. Onko se kolari? Ei aina ole, mennään nyt pois. Enpä nyt suskia tänään saa. Rekalla voisin kyllä jotenkin yrittää, mutta mä en tiedä, niin lähteekö se karkuun nyt. Isulittelee, niin ei ole tässä niinku mahdollisuutta järkevästi tappaa, niin antaa olla. Se kyllä sitten hoituu myöhemmin. Onko se täällä se... se on siellä, joo, hyvä. Säkin kotiis. Mene säkin kotiis sitä nulikkaa. Paljonko täällä on muuten kello? Oho, 7:30 jo illalla. Se on kohta torstai, viikonloppu ja vuokranmaksu taas. Kiva homma, en oo kotona ikinä, niin silti vuokra juoksee. No niin, se oikeestikin menee. Oiskin hyvä, että pitäis vuokranmaksu niitä päivät, kun on kotona vaan. Jos vaikka olisi viikonloppuna mökillä, niin ei tarvitsisi vuokraa maksamaan sitä kämpästä. No niin, totuuden hetki. Kyllä, se on siinä. Rakas paskarekka on elossa. Nyt alkaa tulla kohta näitä paskakeikkoja sitten. Ne tulee kaikki kerralla, kun ne on täyttynyt ne kaivot. Tarvii vaan se soitto aina ottaa. Oho, nyt on mittarilla joku puki päällä. 2 mittaria. Toinen menee 20, toinen menee niin kuin -5. Onpas Jani muuten mennyt. Se tulisi tästä, mä voisin yrittää tapata sen, että se saisi mun kylkeen. Oletaanpa nyt tässä, että on muutenkin lähtee tuo ininä pois päältä. Ei tuo auto niin muutenkaan liiku mihinkään, vaan sitä... ennen kuin ininen lähtee pois. Eipä kyllä Jani jättää ja olla, se taas jää sinne kiinni kaupan risteykseen. Tai siihen tankin kohdalle. Tankki, mikä on se polttoainesäiliö sinne. No ei näy. Harmi. Ei voi kestää noin kauan tuo ääntely tuossa nyt kyllä. Eli kerroslukumittarikki tulee niinku kaasuttelemaan omiaan tuolla. Lämmöt on noussut 80 jo kohta. Mikähän mittari tuolla on? Tuolla on muuten tuo V, niin tuo joku akku tuolla, joku virtataso taitaa olla tuo. Mikäs tuo? Minä en tiedä tuosta mikä tuo. Kertaa 100 K. P, onko se joku N? En tiedä. Minä en tiedä yhtään mikä tuo on, te kyllä tiedätte. No, joku mittari se kuitenkin on. Ei tällä Jania kyllä näy, se pääsi kyllä karkuusta livahtamaan multa. Ei se meni tuosta ohi ennen kuin mä sain niin rekan käyntiin. Nyt pitäis mennä kestä tässä kohta puoliin viedä tuo... Vuoromuun pitäis viedä tuolla rekalla sitten tuonne korjaamolle takaisin. Se nyt ei unohdu sitten tuo auto tuohon. Pari päivää saa siinä seisua, ei oo paha, kun lähdetään liikkeelle hakemaan autoa tai niinku... Kunhan nyt ei sitä ne renkaat tulee ja saadaan se huolto, niin samalla voi jäviä. Ei nyt se meni se kauppa sitten kiinni, tai tuo, joo. Mennäänpä nyt katsomaan, voiko tuo murtaa tuo. Murtaa auki tuon paska. Joo, päivää. Huoltomies. Mä nyt voisin olla niinku tuo... Tankkiauton kuljettaja. Pitäis saada, nyt avasin tulta nuo luukut, niin saa laitettua lisää lypöä tonne maalle. Hyvää taktiikkaa saa ilmasta bensaa huijavalle. Eli tätä on niinku tuomassa tänne lisää bensaa tänne asemalle. Niin sitten vaan niinku ottaa omaa tankkia ja lähtee lätkimään. Joo. Nyt on pitäisi ihan niinku melkein saada täyteen, niin... Nähdään tosiaan kun tämä tankki on täynnä sitten, joo. Joo, vielä on tankkaus. Keksin tuossa luvi äsken urheilu-utsia samalla kun tankkaa, niin nyt oli varmistunut Suomi kohtaa Tsekiin torstaina sillä. Se on niinku 4-2 veikkaus, mitä mä sanoin aikaisemmin. No vielä samalla historiaa, niin 6 kertaa kohdanneet ennen puolustuspeleissä Tsekki on 5 kertaa. Niin Tsekki on ollut Suomelle tosi paha vastus puolustuspeleissä. Nyt Jani meni taas tuolla. Nyt se veti tuon niinku kylään, nyt voisi yrittää tappaa Jani ihan kohta, mä pitää tankkaan vähän. Mutta nyt ei koettu noita joukkoita kahtoon, niin... Sillä aika tasainen peli, joo. Mä se kyllä peitty, mut Suomi tippus nyt silleen. On kuitenkin niin tasottomat kisat, että pitäisi olla finaalissa pelkkiä automaattisesti. Ja... No tuo riittää kyllä nyt. Ja tulee liikaa sitten laskua, nyt käydään katsomassa sitä... Jani murhausta. Elä haijoo, Oho! Tällä tänne on tänne joutunut, näin pitkälle. Tää kylläkin kostaa. Milloin se muuten lähtee, paljon kello? Kohta, mä ajan tuohon niinku tahallisen päälle. Laitan käkkäriin päälle, siellä jummis lähtee pois kyydistä sitten. Eikö? No kai se tuo riittää tuo. Meitä lähtee tuossa 5 yli liikkeelle. Täällä varmistaa. Eikö mitään. 2105. Eikö niinhän se onkin, jäikin mitään, joo. Mä katson, että täällä on kello 108. Nonni! Mitä oli pojalla mielessä, katsotaan. Nyt voi olla, että jopa mä katson ne playeripelit tässä ihan itse alusta loppuun. Ellei ole sitten huonoa aikaa, mutta... En ole edelleen katsonut yhtä Suomen peliä alkusarjasta loppuun asti. Kanadapeliä niin... Katoin, se oli jo päiväpeliä, niin mä katoin sitä ehkä... Vika-erään niinku... Vika-erästä näin sen 2-2 maalin näin. Sitten mä lähdin niinku sen jälkeen kauppaan. Noniin. Ajaa, tuonne, kyllä se lähtee, tuonne vaan. Kyllä nyt lataisen liikenteen pussit lieterekan päihittää helposti. Vai eikö se päihitäkään sitten? Mummo tulla kahtoo kello, että myöhässä ollaan jo. Hyvin kyllä nylkyttää tuota. Onko niinku tällä on lieterekan ja pussin paritteluhetki? Nämä saa lapsen, niin mikähän se olisi sitten kulkuneuvo? Se olisi varmaan joku niinku paska... Paska niinku linja, joka merkki on kifu. Olisiko semmonen? Kifuun pussi, joka ei niinku toimi yhtään. Ne se ees suutu nyt. Miten se on niin kestävää, niinku kestävällä päällä? Tulee nyt ulos sieltä joo. Ei meillä niinku pussi oikein laueta, niin tässä kestää nyt hetki, mutta malttaakaan, kun se kohta se vauva tulee aluilleen. No ei se edes niinku suutu. Vähän paljon lähtee liikkeelle, kun se menee iltana ottaa se yhtä videoa. Nyt nähty ennenkin, kun se suuttuu. Ei ainakin olisi vieläkin tuolla kentällä, koska ei oo tullut tuolla vilahti salama muuten. Täällä on hyvää keli ja salama vilahti. Edelleen on tuolla ovia auki. Mikäs tuolla menee tuolla? Ai se on tuo jätkä. Mä yritän tässä niinku kolhata tälleen niinku törmättä sivuttaa. Ei, ei, elä kaadu, hyi saamari. En kyllä yritä enää tuota kertaakaan. Kuoli. Eikö ei kuolu, kun tulee savua. Nyt ei vaan niinku riitä tällä rekalla tönää. Se pitäisi olla kunnon niinku... Ihan jäätävää mäli pitäisi olla se isku. Mä yritän tässä paremman kulmansa, että mä en ihan meistä tulla sivuuttaen tuolla. Nyt. Mutta ei kuollu, joo, antaa olla. Joo, se on suuskistossa saahaa. Jos nyt haluaisin, niin mä laittaisin tuohon rekaan perään ja jonnekin tielle. Niin se hetken päästä kyllä Jani kuolisi siihen. Ei oo niin vakavaa onneksi. Ja saadaan sitten otettua myöhemmin. Mennäänpä sitten kämpälle syömään. Ensi jakso voi olla, että saadaan jopa paskakeikkoja. Jos ei saa, niin sitä seuraavan kyllä tulee viimeistään ne paskakeikat jo. Joukki edelleen täällä istuu. Ei oo niinku vellekkään juhlimassa. Ei, nyt sua puhelin. Ei voi Teimo olla. Mutta se on Teimo, mä en tiedä, että mä oon varastanut polttoainetta. No, sieltä se soitti takahuoneesta. Otetaan vähän maitoa ja... Sitten otetaan nyt kesän kunniaksi makkarapaketti siitä. Noin. Nyt alkoi tulemaan tännekin tuo myrsky, alkoi satamaan vettä, kun tässä tulee ukkospilvi tänne. Nyt pitää lopettaa, kun katkii sähköt mulle. Eli kiitoksia nyt tästä pelailuhetkestä. Ei ollut siis mikään spesiaali, jos joku semmoista ootti. En jaksa tehdä mitään spesiaalia, koska ei ole mitään ideoita. Eikä se muutenkaan silleen järkeä tehdä niitä. Nyt oli spesiaali tuo, että mä sain niinku paskarekkaa sovittaa näin. Paino on 56 kiloa. Joo. Eihän se huono ole, ainakaan ylipainoa. Kiitoksia ja hyvää illan jatkoa. Palaamme astiaan, se on hei hei!